Euroopan unionin standardoitu rengasmerkintä käsittää 3 renkaan tärkeää ominaisuutta: polttoainetaloudellisuus, märkäpito ja ohiajomelu. Nokian renkaat on kiinnittänyt näihin seikkoihin huomiota jo paljon ennen EU-merkintöjen tuloa. Erityisesti kesärenkaiden kohdalla tämä helpottaa huomattavasti. Tämä on hyvä merkintä kesärenkaille ehdottomasti ja tietyllä tavalla yksinkertainen ja varmasti helpottaa kyllä kuluttajan. Uudessa EU-rengasmerkinnässä arvostellaan turvallisuuden kannalta ainoastaan märkäpitoa. Ja meidän mielestä nastattomassa pohjoismaisessa talvirenkaassa lumipito ja jääpito ovat paljon tärkeämpiä turvallisuusasioita kuin märkäpito, eli tästä ei tule lainkaan informaatio loppukuluttajalle. Kuluttajan tulisi rengasta ostaessaan huomioida, että nämä 3 kuvattua kriteeriä eivät tokikaan ole ainoat sen renkaan ominaisuudet. Ja esimerkiksi rengastesteistä, valmistajien nettisivuilta ja asiantuntevalta rengasmyyjältä saa huomattavasti lisätietoa ominaisuuksista, jotka vaikuttavat juurikin niihin olosuhteisiin, joissa kuluttaja rengastaan aikoo käyttää. Testien avulla renkaita kehitetään jatkuvasti. Nokian renkaat käyttää yli 300 erilaista standarditestiä ja harvemmin tehtyjä räätälöityjä testejä näiden lisäksi. Renkaiden vierintävastus on merkittävä polttoainekulutuksen lisääjä. Vierintävastuksessa vierekkäisten luokkien välinen ero on noin 0,1 litraa 100 kilometrillä. Tämä tarkoittaa, että parhainta ja huonointa luokkaa edustavan renkaan välinen kulutusero on huomattava, eli noin 0,6 litraa 100 kilometriä kohden. Kevyesti rullaavat renkaat vähentävät parhaimmillaan CO2-päästöjä 14 grammaa kilometriä kohden. Jos verrataan parhaan kategorian tuotetta huonoimman kategorian tuotteeseen, kuluttaja voi säästää renkaan käyttöjen aikana noin 5 tankillista polttoainetta. Renkaan melu merkitään EU-merkinnöissä desibeleinä. Lisäksi erityisillä aaltokuvioilla esitetään, ylittääkö renkaan melutaso tyyppihyväksynnän rajan. Onko melu tyyppihyväksynnän rajoissa vai onko rengas yli 3 desibeliä tyyppihyväksyntää hiljaisempi? Melu on tosiaan, siinä mitataan renkaan ulkomelua, eli siinä voi ehkä kuluttaja ymmärtää väärin. Ei mitata auton sisämelua, vaan sitä ulos välittyvää tämmöistä ympäristömelua. Mutta tämä renkaan sisämelu on hivenen eri asia ja se ei välttämättä ihan yksi yhteen korrellut tämän ulkomelun kanssa. Märkäpidon EU-rengasmerkintä kertoo renkaan jarrutusmatkan märällä asfaltilla 80 kilometrin tuntinopeudesta. Nokian renkaat on jo vuosikymmenten ajan testannut renkaiden märkäpitoa testiradallaan. Esimerkiksi A- ja F-luokan renkaan välinen ero pysähtymismatkassa on jopa 18 metriä, eli noin 4 auton mittaa. Vierekkäisten luokituskategorioiden renkaiden ero jarrutusmatkassa on noin 1 auton mitta, eli 3–6 metriä. Märkäpito on totta kai oikeastaan ainoa turvallisuuselementti tässä arvosteluasteikossa, että aina mitä parempi märkäpito on, sen turvallisempi rengas on tietysti märällä pinnalla. Tällä hetkellä EU:n rengasmerkinnän ainoa turvallisuuteen liittyvä ominaisuus on jarrutus märällä tienpinnalla. Mutta siinä ei puhuta mitään todellisista talviolosuhteista, lumesta ja jäästä. Kitkarenkaita valittaessa on syytä varmistaa, että kyseessä ovat nimenomaan pohjoismaisiin olosuhteisiin tarkoitetut talvirenkaat. Pohjolan ja Keski-Euroopan kitkarenkaiden rengastyypin välinen ero on se, että keski-eurooppalaisissa kitkarenkaissa painotetaan ajo-ominaisuuksia märällä ja kuivalla alustalla. Niiden pito jäällä ja lumella on huomattavasti heikompi kuin Pohjolaan suunnitelluilla erikoiskitkarenkailla. Kovaa ajoa moottoritiellä kestävä rengas on väistämättä pinnaltaan kova, mikä tarkoittaa kääntäen erittäin huonoa jääpitoa. Nokian renkaiden suunnittelemat pohjoismaisten olojen kitkarenkaat on varustettu pehmeillä ja tien pintaan imukuppimaisesti imeytyvillä lamelleilla. Saattaa käydä niin, että jos ostetaan
nastaton talvirengas, niin ostetaankin sellainen nastaton talvirengas, joka on suunniteltu eri olosuhteisiin. Eli esimerkiksi Keski-Euroopan kitkarengas ei toimi Pohjolan vaihtelevissa ja liukkaissa talvioloissa. EU-rengasmerkinnät ovat siis 3 tekijän summa: polttoainetaloudellisuuden, märkäpidon ja ohiajomelun. Renkaan ostaja voi siis tehdä merkintöjen pohjalta päätöksen, joka on näiden eri osien kompromissi. Nokian renkaat painottaa kuitenkin, että vaikka uudet EU-merkinnät parantavat eri rengasmallien vertailtavuutta, kannattaa valintapäätöstä pohtiessa tutkia esimerkiksi autolehtien rengastestejä, joissa vertailtavana on kymmeniä ominaisuuksia, tai kääntyä rengasammattilaisten puoleen.